Niin, siis Muvek tässä taas tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa mentäis kalahan ja mä oon nyt ostanut Honkkarista vähän kalaverkkiä, eli mulla on kuitusiima ostettu. Sitten mä oon 3D-printannut, eli tässä videossa sitten nyt testissä vähän tämmönen 3D-printattu uistin, minkä mä oon maalannut, ja mä tiedän, että tää ei näytä miltään parhaalla, mutta nyt testataan, että toimiiko tämä kuitenkin. Koska kalahan ei noihin tartu sen mukaan, että miltä ne näyttää, vaan että jos ne näkyy sen ja näin päin pois, niin tää sanoisin, että tää voi olla aika näkyvä. Eli tää on ihan tulostettu tolleen, mikäs muovi tää nyt olikaan, voi että. Ei ABS, vaan tää toinen. PLA-muovi. Ja sitten mä oon tämän maalannut ja tähän laitetaan koukutkin nyt kiinni, eli mä ostin sitten koukkuja. Mä ostin perukkeihinkin, ne on loppu. Mä ostin kuitusiimaa, se laitetaan onkehen, eikö siis vapahan syrjähä noita koukkuja. Sitten pienen minouspuunin. Sitten näitä, että saadaan koukku kiinni, isompia ja pienempiä. Varmaan käytetään nyt näitä isompia. Luultavasti, koska ne on niin isoja koukkuja. No ja sitten lisää perukkeja. Aletaan hommiin, mä koitan laittaa nuota. No, oli siinä poka työmaa. Ne oli vähän haastavia, pitäisi olla oma työkalunsa niille. Mutta saatiin ne iskä siinä auttoa kanssa, koska meinaan tämä on niin paksu, niin kuin näette toi, ja nämä pitäisi olla isompia, niin se oli, sanotaan semmonen, että ei oikein yhden ihmisen homma ilman oikeita työkaluja vieläpä, niin ne nyt on miten on, ja siima on vaihdettu, tohon tein palomarsolmun, vai mikä palomar mun mielestä sen nimi on, ja siinä on 150 metriä, 0,12 astetta siimaa. Sitä meikälle suositeltiin, kiitoksia siitä. Mutta ei, se ei ollut Spider-Wire, sitten suositeltiin Mikadoa, mutta Honkkarista, niin mä ennenkään löytänyt Honkkarista mitään Mikadon omaa. Me voitaisiin sillä mennä koittaa nyt, meillä on tässä perukkeitakin, vaikka me nyt tarvita, ja luultavasti varmaan jigeilläkin koita, mutta koitetaan nyt tuota. Mennään ensiksi kalastuspaikalle. Sanottaneen nyt vielä senkin, että tiedostan, että nyt on vielä hyvinkin tommonen keskipäivä, tai kello on 5. Mutta sillä lailla, että sehän olisi aamulla, illalla, yöllä, vissiin olisi hyvinkin niinku semmoista niinku parasta aikaa, että kala söisi, ja nyt kun on näin kuuma ja näin, niin se vaikuttaa jollain tavalla, mä en tiedä itsekään, että millä tavalla, mutta mä luulisin, että ei positiivisesti. Tuo mun uisti, mä epäilen siinä käy sillä lailla, mä oon kattonut muita, siis tuo ei ole mitenkään mun idea, toi 3D-printattu uistinsysteemi, minkä mä en oo suunnitellut. Mä oon Thingiversestä tuon niin kuin STL, eli mikä on tavallaan sen niin kuin muotin käytännössä ladannut, eli se, 3D-printtausvideota mulla löytyy tuolta Muvextech-kanavalta, ja siis, jos kiinnostaa enemmän, niin siellä mulla löytyy 3D-printeristä, mutta joo, se ei ole mun idea eikä sillä lailla mun toteuttama. Muuta kuin totta kai, että mä maalasin, että sitten niin kun se PLA-muovi on omaa, ja siis sillä lailla ne on niin kun, totta kai, että se voisi sanoa, että se on itse tehty uistin, mutta se on vähän kiikun kaaku. Mennään kuitenkin nyt semmoiseen mestahan, mihin ei ehkä olisi porukka just sen takia, kun me videoidaan, niin kaikki ei kuitenkaan halua silleen, että joo. Sanotaan näin, että ei häiritä muiden kalarauhaa. Mun mielestä kalastus on semmoista niinku rentouttavaa, rauhassa olemista ja semmoista, niin sitten kun siihen tulee joku pölöttämään kameralle, niin ei pakosti oikein niin kuin kaikkia miellytä, niin ihan siitä syystä niin mä koitan vähän etsiä semmoisen paikan, mihin ei olisi pakosti ketään. Et mulla on yksi paikka, tuo Tervajoen kosken padon työnä, olisi yksi semmoinen mieluisa paikka, että no, se on mulla niin kuin viimeinen kohde, että sinne jos muissa paikoissa on kalastajia, mutta jos ei ole, niin
ei tarvisi ajaa niin paljon. Sehän se tehdään riisseliä ja autoa ja kaikkia. Kaikkia. Että tehdään vaikka pyrödistilleriä, eli tuolla nyt vasemmalle. Ja Pirttilän riippusilta ja siellä näkyy vanha mesta, mihin Oltermanni on kehitetty. Mutta täällä kohta on Pirttilän koski, niin se on ainakin yksi mestosta. Mä tosiaan yhtä mestaa koitin katsoa, mutta siellä oli joku tuossa Karoliinin grillikahvio Karoliinin kohdassa. Ihan justiin ollaan tuossa Pirttilän koskella. Sen koskellehan mulla ei ole mitään lohikalastuslupia, mutta onko tässä porukkaa? Ei ainakaan mitään autoa ole. Niin, mutta katsotaas. Tässä sikäli olisi pareja tänne toisinpäin. On tosi tyyntä, vaikka niinku täälläkään ei hirveen kova virta osaa. Mutta täällä ei näy ketään. No kyllä siis sillä lailla mä tykkään tästä mestasta. Tää on hyvä paikka. Ja on täältä niinku kalaakin tullut, ettei se niinkään ole. Siihen voitais mennä. Tuossa nyt ollaan oltu monet kerrat, mutta nyt on vähän tällaista erilaista, kun nyt testaillaan uusia juttuja, kuten siima ja sellaista. Joo, kun on kyllä pirun lämmin. Katsotaan miten tuo lentää ja katsotaan kuinka sen käy, että meneekö uistin suoraan huitsin Nevadaan. Siinä on lähty kyllä monta tuntia tuon takia töitä, mutta heti tuntuu niin kuin tää jotenkin erilaiselta. Toki se saattaa olla jopa yllättävän painavakin, mutta tuon pitäisi olla vähän semmonen, että tosiaan ui siinä semipinnalla ja paljon kaloja tuolla käy ja ei muuta kuin koitetaan minne ensimmäistä kertaa kuitusiimalla heitto. Sinne molskahti ja katsotaan kuinka meidän käyrähän nyt. Pitäisi olla tosiaan niin kevyt, että ei tää niin vaan vajoa sinne pohjahankaan, että vähän pystyisi melkein niinku käytännössä jigailemaan. Mutta tässä kohtaa mä en oikein jigailisi, että tässä on tosi paljon kiviä. Tosi paljon kiviä, että sitten ottaa tänne vähän lähemmäs ja katsoa kuinka se ui siellä. No ei ui nyt oikein yhtään. Menee niinku lapamat. Eikö mitenkään. Mitenkä se pitäisi sanoa? Joo, nuon ei muuten saisi oikein pomputellakaan. Ei saisi oikein pomputella tuolla lailla. Otetaanpas takaisin päin ja joudutaan aukoamaan. Monofiilisiimalla sai paljon paremmin pomputella. Plus nyt on oma uistin, niin tämähän on aivan perseestä. Joo, tosiaan niin kuin sanottu, niin ei ole tämä 3D-osuus. Mä en ole itse 3D-mallintanut mitenkään päin. Mutta tämän pitäisi enemmän taittuilla menemään. Se tuntuu, että tämä maali lähtee tästä pois. Se voi olla, että siinä käy niin, koska tämä oli semmoista maalia, mutta kun ei parempaakaan ollut, niin mä ajattelin, että koitetaan, niin kestääkö tämä. Kestääkö tämä maali tuolla vedessä, että koittamallahan se selviää. Että luultavasti ei kestä, mutta sitten ei kestä, jos ei kestä. Että koitetaan nyt, miten käydähän. Ja mä nyt kelailla sitä ensin vähän nopeampaa, että jos me saataan se tulemaan muullakin tavalla kuin minkäkin lahana. Hyvältä se näyttää. Mun mielestä hyvän näköinen uistin kuitenkin. En tiedä, oletteko Veksun kanavaa seurannut kalastusaiheista, mutta käykää tilaamassa kanava. Siellä on hyviä videoita. Siellä on myös käytetty muun muassa ruokalusikkaa käytetty uistimena ja pullon korkkia. Se ruokalusikka toimii yllättävän hyvin. Käykää edes se kattomassa ja sen perusteella sitten saa koittaa tilata kanavaa. No ei tämä ei ui. Tämä on nyt ihan puupää. Mä menin nyt tältä päivältä vipaut chance. Voi olla, että mä joskus tästä vähän innostuisin lisää, jos mä saisin tämän paremmin joustelemaan, mutta nyt tää ei kyllä joustele, ei yhtään.
No, otetaan nyt vielä yksi heitto tälle päivälle ja sitten mä sanon sopimukseni irti ja totean, että se on tämän Spider-Wirein syy, kun Spider-Wirein siima, kun mä en saa pelaa. Ei vaan, paska onni. Niin nyt on kyllä jo niinku hyvä aika, hyvä kellonaika ja kaikkia, mutta ei, ei vaan syö. Toisaalta tää saattaa olla paska paikka, että muutama meni tuolta tuonne. Että mä oon ehkä sillä lailla hieman väärässä paikka, mutta kyllä tässäkin on käynyt kalaa pinnassa, mutta ne on tosi pieniä käynyt siinä näykkimässä. Ei sieltä mitään tule. Mä totean, että paskan myivät, vaikka hyvän ostin. Ei vaan Ei auta muuta kuin kiittää ja kuittaa tämän videon osalta. Me nähdään ensi videossa ja missä ikin nähdäänkään. Se olisi moikka, moi, moi, mori, piu, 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 piu. Ja muista laittaa kommentteihin, jos teikäläisellä on joku suositeltava verkkokauppa, mistä te olette ostanut kalastustarvikkeita tai aiotte ostaa tai jotain tällaista, niin pankaahan kommentteihin ja muistakaa painaa tykkää, jos tykkäsitte. Kiittää ja kuittaa. Me nähdään ensi videossa ja missä ikin nähdäänkään. Se olisi moikka, moi, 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 piu, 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 piu.